Laita sieluni muun ja koko voimani. Raamattu sanoo, että Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksensa. Jumalan kuvaksi hän hänet loi. On kaksi tapaa tutkia sitä, millainen Jumala on. Paras tapa on katsoa ristiinnaulittuun Kristukseen. Hänessä näet Jumalan armahtavana ja rakastavana, sellaisena kuin hän haluaa sinulle ilmestyä. Älä siksi katso liikaa vanhaan testamenttiin, sillä vanha testamentti ei vielä piirrä Jumalasta oikeata kuvaa. Raamattu sanoo, että hänessä asuu jumaluuden koko täyteys, Jeesuksessa, Kristuksessa. Mutta on myös toinen tapa tutkia sitä, millainen Jumala on. Kun katsot peiliin, näet jotain hänen olemuksestaan. Jumala on luonut sinut omaksi kuvakseen. Hänen olemuksessaan on jotain sellaista, mitä löydät itsestäsi. On eräs asia, jossa me ihmiset poikkeamme kaikesta luomakunnasta, ja se on se, että Jumala on antanut meille vapaan tahdon. Hän antoi kerran meille vapauden tehdä hyvää ja tehdä pahaa. Stanley Jones on sanonut erässä kirjassaan, että Jumala ikään kuin astui askeleen taaksepäin ja antoi ihmisen vapaalle tahdolle tilaa toimia. Hän antoi meille mahdollisuuden tehdä hyvää ja pahaa. Jos meillä olisi vain vapaus tehdä hyvää, se ei olisi todellista vapautta. Mutta nyt ihmisellä on vapaus tehdä hyvää niin paljon kuin hän haluaa, mutta tehdä myös pahaa niin paljon kuin tahtoo, kuitenkin tietysti Jumalan asettamissa rajoissa. Siksi maailmassa on ollut sellaisia henkilöitä kuin Hitlerit ja Stalinit ja monet muut, jotka ovat tehneet hirvittävästi pahaa, ja Jumala ei ole kuitenkaan tinkinyt näistä periaatteistaan. Mutta kun Jumala antoi ihmiselle vapauden, hän itse eli tuon vapaan tahdon ihmisen rinnalla rakkautena. Jos rakkaus pysyisi vain syntien ja surujen ulkopuolella, se ei olisi todellista rakkautta, mutta nyt rakkaus osallistuu niihin ja vuotaa verta. Rakkauden on vuodettava verta niin kauan, kuin rakastetussa on syntiä ja sairautta ja surua. Ja tuon rakkauden me näemme Golgatalla. Siellä Jeesus Kristus vuotaa verta meidän ahdistustemme, meidän kipujemme, meidän sairauksiemme, meidän syntiemme tähden. Rakkaus on luonteeltaan sellaista, että se tarvitsee jonkun kohteen, johon osoittaa rakkautta ja jolta saada rakkautta. Sellainen on myös ihminen. Me haluamme lapsia siksi, että me haluamme jonkun, jota rakastaa ja jolta saada rakkautta. Kun olin aikanaan vuosia sitten vierailulla Kiinassa työmatkalla, minun nuorin tyttäreni Emilia nukkui yöt sängyssäni äitinsä vieressä. Kerran vaimoni kysyi Emmiltä, että miksi sinä, Emmi, laitat aina isin pyjaman pääsialle, kun menet nukkumaan. Emmi vastasi, että koska siinä on isin haju. Rakkauden siteet ovat lujat ja vahvat, ne yhdistävät minut tyttäreeni riippumatta siitä, olenko Suomessa tai toisella puolella maapalloa. Ne siteet on ikuiset. Mikään voima ei voi erottaa minua tyttärestäni. Minä rakastan häntä ja hän minua, tapahtuu mitä tahansa. Mitä tahansa siis tapahtuu lapselleni, se tapahtuu minulle. Hänen ilonsa on minun iloni. Hänen surunsa on minun suruni. Hänen ahdistuksensa on minun ahdistukseni, hänen syntinsä
on minun syntini. Ja nyt minä olen Jumalan kuva, samoin kuin sinä. Sinun ilosi on sinun taivaallisen isäsi ilo. Sinun surusi on hänen surunsa. Sinun ahdistuksesi on hänen ahdistuksensa. Sinun syntisi on hänen syntinsä. Ja siitä kertoo meille Golgata. Siellä Golgatalla näet, kuinka elävä Jumala osallistuu sinun elämäsi kipuun ja ahdistukseen. Hän ottaa sen omakseen ja kantaa sen omassa ruumiissaan Golgatan keskimmäisellä ristillä. Nyt joku saattaa kysyä, miksi Jumala antoi niin suuren vapauden ihmiselle. Uskon, että Jumala halusi ihmisen, joka vapaasta tahdostaan rakastaa häntä. Ilman täydellistä vapautta ei voi olla todellista rakkaussuhdetta. Rakkaus on aina vapaaehtoista, muuten se ei ole rakkautta. Siksi me olemme tänäänkin vapaita. Meillä on itse asiassa joka päivä vapaus valita, rakastammeko me Jumalaa, seuraammeko me Kristusta vai käännämmekö hänelle selkämme. Hän ei vaadi sitä meiltä, mutta hän iloitsee, kun me rakastamme häntä. Raamattu sanoo, että Jeesus Kristus tulee kerran noutamaan ne, jotka Jumalaa rakastavat. Nehän noutaa täältä maan päältä, jotka rakastavat häntä. Raamattu sanoo, että kateuteen asti hän halajaa sitä henkeä, jonka hän on pannut sinuun ja minuun asumaan. Jos me rakastamme jotain muuta enemmän kuin elävää Jumalaa, hän kadehtii. Hän haluaa olla ensimmäinen elämässämme. Älä siksi väheksy sitä rakkautta, joka sydämessäsi palaa. Äläkä väheksy sitä suhdetta, joka sinulla on häneen. Hän iloitsee sinusta. Sinä olet hänelle tärkeä. Hän on luonut sinut, jotta sinä rakastaisit häntä. Jeesus kysyi kerran Pietarilta 3 kertaa, että Pietari, rakastatko sinä minua? Tuon kysymyksen hän on esittänyt 1 000 000 kertoja sen jälkeen seuraajilleen läpi vuosisatojen. Tänäkin iltana on yksi kysymys ylitse kaiken muun, joka on hänen sydämellään. Ja se on se, että rakastatko sinä ja minä häntä? Raamattu sanoo, että kutsuttuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä ja lampaat seuraavat häntä. Kristinuskossa ei ole lopulta kysymys jonkin opin omaksumisesta, vaan persoonan, Jeesuksen Kristuksen seuraamisesta ja rakastamisesta. Kaikki me elämme täällä maan päällä oman pienen elämän, omine suruineen ja iloineen. Ulkona maailmassa meidät koetellaan lukemattomia kertoja. Elämän koettelemusten keskellä on hyvä muistaa, että on joku, joka kulkee meidän edellämme, niin kuin Raamattu sanoo. Hän kulkee niiden edellä ja lampaat seuraavat häntä. Mitä tahansa kohtaatkin elämässäsi, hän kohtaa sen ennen sinua. Suden oli ensin nujerettava siellä Israelissakin paimen, ennen kuin se saattoi tarttua lampaaseen. Hän on jopa huomisessakin ennen sinua. Hän tietää, mitä sinulle huomenna tapahtuu. Hän valmistaa sinua myös huomista varten, kun seuraat häntä ja turvaat häneen. Olen itse omassa elämässäni kokenut sen lukemattomia kertoja. Kerron erään tapauksen vuosien takaa, kun olin toimistollani aloittamassa päivän töitä. Eräs nuori mies tuli luokseni. Hän sanoi lyhyesti, että hän on tullut Keski-Euroopasta. En ole tavannut häntä koskaan, enkä tule tämän jälkeen koskaan häntä tapaamaan. Sitten hän sanoi, että Herra lähetti hänet. Hänellä on minulle sana, jonka Jumala haluaa sanoa. Sen jälkeen hän tuli luokseni ja laski käteni olalleni ja rupesi siunaamaan minua. Hän rukoili puolestani ja itki niin kuin mies voi itkeä. Ja sieltä kyyneleittensä keskeltä hän sanoi muutaman sanan. Hän sanoi nuo
profetaaliset sanat, jotka hän uskoi, että Jumala oli hänen sydämeneen laskenut. Hän sanoi minulle, että sinä tulet jäämään täysin yksin. Kaikki hylkäävät sinut, kaikki muut paitsi minä. Mutta niiden päivien jälkeen saat nähdä minun ilmestyvän. Sitten hän lähti pois. En ole koskaan tavannut häntä sen jälkeen. En silloin tiennyt, mitä nuo sanat tarkoittavat, enkä edes tiennyt sitä, oliko todella Jumala hänet lähettänyt, vai oliko hän vain itse omassa mielikuvituksessaan keksinyt kaiken. Raamattu sanookin, että tällaiset profetiat elämä koettelee. Jos ne toteutuvat, ne on Jumalasta, jos eivät, ne ovat vain ihmisen omaa mielikuvitusta. Mutta meni muutamia vuosia ja meidän työmme oli ajautunut aikamoiseen lamaan. Lopulta olin itsekin työttömyyskortistossa ja aika tavalla yksin. Tuon yksinäisyyden keskellä muistin tämän nuoren miehen sanat. Ne oli silloin minulle todella suureksi lohdutukseksi. Mutta sinä syksynä, kun olin jo itsekin ajatellut, että tämä työmme, jota olimme jo vuosia vetäneet, oli täyttänyt oman tehtävänsä ja oli aika astua muihin tehtäviin. Kun näin ajattelin, niin luoksemme tuli joulun aikana eräs vanha ystäväni, eräs mustalaistyttö. Ja kun tapanin päivänä, minun nimipäivänäni muuten, olimme yhdessä rukoilemassa kotona, niin hän kertoi, että hän näkee erikoisen ilmestyksen. Hän näki kivisen tien, kivikkoisen ylämäen, jota kuljin siellä kivien keskellä. Ja sitten hän sanoi, että yhtäkkiä tuo tie muuttuu täysin tasaiseksi. Ja hän sanoi, että sinun tiesi on ollut kivikkoinen ja raskas. Mutta nyt kun sinä lähdet uudelleen liikkeelle, Jumala tulee tasoittamaan sinun tiesi. Ja niin tapahtui. Kun työmme oli siinä lamassa, että rahammekin oli aika loppu, niin pari viikon kuluttua, kun avasimme tilimme, sinne oli ilmestynyt 100 000 markkaa rahaa. Siitä työmme alkoi elpyä uudelleen. Väkeä tuli lisää. Taloudellisesti aloimme taas voida hyvin. Ja saimme aloittaa uusia projekteja. Työmme laajeni nopeasti suuremmaksi kuin se oli koskaan aikaisemmin ollut. Jumala oli nähnyt aikanaan vuosia aikaisemmin nuo taistelut, joiden läpi jouduimme työssämme käymään. Ja hän valmisti minua ja ystäviäni näihin koettelemuksen hetkiin. Tiedätkö, että juuri näissä elämän kovissa kouluissa me alamme vasta itse kukin ymmärtää, mitä merkitsee se, että on olemassa rakastava Jumala, jolle meidän kohtalomme on hänen kohtalonsa, meidän ahdistuksemme on hänen ahdistuksensa. Vasta niissä elämän pimeissä laaksoissa me alamme ymmärtää, mikä valtava rikkaus meillä onkaan siinä, että me voimme rukoilla ja Jumala kuulee meitä. Tai mitkä valtavat siunaukset meillä on Raamatun lehdillä. Se on täynnä lupauksia, jotka me saamme omistaa silloin, kun elämässä on pimeätä. Vasta siellä elämän koettelemusten keskellä me ymmärrämme, mitä on anteeksianto, kun me saamme uskoa syntimme anteeksi joka päivä ja saamme antaa anteeksi niille, jotka meitä loukkaavat, jotka meidät jopa hylkäävät. Vasta silloin elämän pimeissä laaksoissa me alamme ymmärtää, mitä me omistamme Jeesuksessa Kristuksessa. Paavali kirjoittaa tästä, että näissä kaikissa me saamme jalon voiton hänen kauttansa, joka on meitä rakastanut. Näissä kaikissa ahdistuksissa me saamme lopulta voiton. Ne ovat itse asiassa suuria siunauksia. Englanninkielinen Raamattu sanoikin tästä, että näissä kaikissa me olemme enemmän kuin voittajia. Jos sinä olet tänään kovissa taisteluissa, muista, että juuri näissä taisteluissa sinä olet enemmän kuin voittaja. Jumala on vievä sinut läpi näiden ahdistusten laaksojen, sillä hän rakastaa sinua ja hän on sitoutunut sinun kohtaloosi. Siitä kertoo sinulle Golgata. Ja näissä taisteluissa, joita me elämässämme käymme, niissä Jumala kasvattaa meistä todellisia Jumalan miehiä ja naisia,
ihmisiä, jotka luottavat ja turvaavat häneen, eivät omaan voimaansa. Sellaista hän on sinustakin tekemässä. Sanotaan, että mäntykin juurtuu syvälle vain kovissa myrskyissä. Mitä kovempi on myrsky, sitä vahvempi on mänty. Purjevenekin kulkee todellisuudessa kovempaa vastatuuleen kuin myötätuuleen. Ei tosin aivan kohti tuulen silmää, mutta pienellä luovilla. Se saa paljon paremman vauhdin kuin myötäisellä. Myötätuulella tapahtuu kaikkein suurimmat onnettomuudet ja vaarallisimmat tilanteet. Ja näin on meidän elämässämmekin. Me toivomme myötätuulta. Toivomme sitä, ettei koskaan olisi tuuli vastainen, mutta myötätuuli on joskus meille ihmisille vaarallista. Me tarvitsemme myöskin niitä koetuksia ja taisteluita, joissa me kasvamme ja vahvistumme niin, että meistä tulee todellisia Jumalan miehiä ja naisia, jotka rakastavat Jumalaa ja ymmärtävät oman kokemuksen kautta, mitä he Kristuksessa omistavat. Raamattu kertoo miehestä nimeltä Gideon. Hän oli omassa taistelussaan epäonnistunut perusteellisesti. Gideon oli sotilas ja hänen tehtävänsä oli suojella Jumalan kansaa ja suojella niitä maita, jotka tuolle kansalle oli annettu. Ja sitten midianilaiset oli hyökänneet ja polttaneet kaikki viljapellot, eikä Gideon kyennyt tekemään mitään. Gideon oli tuossa tilanteessa varmasti syvästi pettynyt itseensä, pettynyt kaikkeen siihen, mitä elämässä oli ollut, ja ehkä hän ajatteli, että ei hänestä enää koskaan ole mihinkään. Ja juuri tuossa elämänsä kriisissä Gideonille ilmestyy Herran enkeli. Ja Raamattu sanoo, että tuo enkeli sanoo Gideonille, Herra olkoon sinun kanssasi, sinä Herran sotauroa. Näin tuo enkeli aloittaa puheenvuoronsa. Ehkä Gideon katselee ympärilleen ja miettii, että mitä ihmettä, missä on se sotaurho, josta tämä enkeli puhuu. En se ainakaan minä ole. Jumala näkee usein toisin, kun me ihmiset näemme. Raamattu sanoo, että hänen ajatuksensa eivät ole meidän ajatuksiamme. Kun me monella tavalla elämän kolhimina kohtaamme oman voimattomuutemme, onkin Jumala juuri silloin tekemässä meistä sotaurhoja. Ihmisiä, jotka eivät selviä yksin, mutta seuraavat Herraansa ja hänen voimallaan, saavuttavat todellisia hengellisiä voittoja. Sinustakin Jumala on tekemässä sotaurhoa. Hän rakastaa sinua. Sinun voittosi on hänen voittonsa. Sinun menestyksesi on hänen menestyksensä. Sinun ilosi on hänen ilonsa. Hän kantaa myös sinun kipusi ja surusi ja pettymyksesi omassa ruumiissaan tänäkin päivänä. Hän näkee kyyneleesi, hän elää ahdistuksesi kanssasi. Sinun kipusi on hänen kipunsa. Sinun syntisi on hänen syntinsä. Sinun ahdistuksesi on hänen ahdistuksensa. Sinun pettymyksesi on hänen pettymyksensä. Rakkauden siteet ovat lujat, ne ovat ikuiset. Niistä kertoo meille Golgata. Kaiken tämän elämän taistelun keskellä hän on sinun kanssasi, kun turvaat sydämestäsi Jeesukseen Kristukseen. Kun uskot häneen ja luovutat koko elämäsi hänen käsiinsä, hän kantaa sinua eteenpäin. Siksi haluan sanoa, niin kuin tuo enkeli kerran sanoi Gideonille, Herra olkoon sinun kanssasi, sinä Herran sotauroa. Rukoillaan vielä yhdessä. Elävä Jeesus, kiitos siitä, mitä me näemme tänään Golgatan ristillä. Kiitos siitä, että siellä me näemme elävän Jumalan, joka ei jäänyt vain ulkopuoliseksi tarkkailijaksi, vaan joka osallistuu meidän ahdistuksiimme ja kipuihimme, joka kantaa meidän syntimme ja sairauttamme omassa ruumiissaan. Kiitos tästä ihmeellisestä rakkaudesta,
joka on ilmestynyt meille Golgatalla. Ja kiitos, että sinä haluat tehdä tämän rakkauden todelliseksi kaikille meille Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.